Maaleja Inter! Tässä on alkanut taas uusi viikko ja tämän viikolla on kotiottelu Ilvestä vastaan, mikä taas kerrankin on tärkeä ottelu nyt ainakin mukana kisoissa. Miten sä itse koet sen Ilvestä? No joo, ei tässä oikein ole mitään vaihtoehtoja enää. Että aina tuntuu, että hyvän matsin jälkeen tulee huonompi matsi ja sen takia me ollaan niinku liputtu vähän alas siinä sarjataulukossa, että kaikki matsit, mitä meillä on jäljellä, niin ne on tärkeitä ja yritetään niistä voittaa mahdollisimman moni, mutta et helppoa se ei tule taaskaan varmaan olemaan, mutta sitä varten tässä nyt treenaillaan. Niin Ilves tosiaan on tähän kolmantena sarjassa, silloin 38 paunaa, Inter 930 paunaa, että voitolla taas olla niinku ihan lähellä kannassa. Joo, ei tuntuu, että tänä vuonna niinku tosi vaikea niinku nähdä joukkueiden välillä eroja, että ne jengit on korkeammassa sarjataulukossa, jotka on tiukassa paikassa onnistunut riipaseen se 6-9 pistettä enemmän kuin me. Kyllä me tiedetään, että me ollaan koko ajan lähellä, mutta jotenkin liian moni matsi olisi valunut käsistä. Siinä pitäisi niinku skarpata eniten. No, Ilves tänään on sopinut aika hyvin Interiä, kun eka ottelu silloin 2-0 voitto ja sen jälkeen 1-1 tasapeli. Ilves vastaan ei ainakaan niinku mitään pisteen annettu millekään, se tuntui sopivaa. No joo, se on edelleenkin, että ehkä niissä peleissä ollaan sitten onnistuttu vähän parempi joukkueena. Mun mielestä Ilves on hyvä jengi ja ainakin viimeksi kotimatsi täällä, niin se oli hyvää taistelevaa fudista molemmilta. Ei mulla ole niinku sellaista vaikea suhtautua sen takia, että mulla on otettu 4 pistettä niiltä, että tähän on jotenkin helpompi mennä, tai sitten taas, että ne on kolmanteen, niin tähän olisi jotenkin vaikeampi mennä tähän matsiin. Ihan mielelläni kohtaa Ilveksen nyt torstaina. Ja ainakin sullakin sopinut, kuitenkin kummaskin pelissä maalin tehnyt. Joo, no niitä maaleja nyt on tullut tänä vuonna niin vähän, että se on sitten sattumaa, että ne on tullut just Ilvestä vastaan, mutta ei kai siinä muuta kuin sit kolmas kerta taas niitä vastaan. No tuossa kattelin Veikkausliiga-tilastoja, niin huomasin, että sä olet Interin paras maalijohtainen syöttäjä, sulla on 6. Ja sitä johtaa Mariehamnin Selin 8. Tuntuu aika vähältä niin kuin 8 ja meilläkin 6 maalijohtavaa syöttöä. Niin, se ei varmaan ne syöttelijät sanoo, että hyökkäät ei liiku tarpeeksi. Ja sit ne ketkä syöttää, niin ne sanoo, että hyökkäät ei osu paikoista. Yllättävin tossa nyt koko tilastossa, että mulla on 6 syöttöä, sanotaan näin. No nyt on vielä kuitenkin, meillä on kuitenkin niin kuin tämä 5 kotiottelua ja 4 vierasottelua, eli piste on tolkuton määrä jaossa vielä. Nyt tuntuu ainakin tänäänkin treeneistä hyvä meininki päällä oleva. Ja kuitenkin Interillä on kuitenkin pelaajia runsaasti, on paljon vaihtoja, variaatioita. Miten sä itse koet sen, kun on paljon, jopa kilpailua paljon pelipaikoista? No siis se nyt totta kai, se on se klisee, että se on hyvä juttu ja näin se on, mutta kyllähän me nyt oli tuossa aika paljon loukkaantumisia edeltävissä matseissa, että jouduttiin lähteä vähän erilaisilla avauskokoonpanoilla kuin normaalisti ja vähän ehkä jotkut pelaajat joutuu pelaamaan sellaista paikkaa, mikä ei ole heille se paras pelipaikka, mutta nyt saadaan 2 taituria, Lukas ja Mika takas, niin se tekee kyllä tosi paljon siihen meidän joukkueen hyökkäyspeliin ja Keke on tullut, Mompilo on tullut takas, hyvä, meillä on ollut niin kuin oikeastaan yksi laitapakki, Tatu Varmanen, nuori poika on joutunut kovaa paikkaa, kun ei ole oikein ollut minkäännäköistä backupia, mutta nyt täytyy toivoa, että nämä miehet, ketkä on nyt tullut takaisin, että runko pysyisi tuolla sen kauden loppuun asti, että se helpottaa sitä, että aina ei kaikilla voi olla paras päivä, niin sit sitä pystyy sillä vähän tasaamaan, että jos on heittää vaihtoehtoja. No tiedätkö, mikä Pennin tilanne, pääset Penni pelaamaan vai onko se maa tullut mukana vielä? No siis totta kai ongelma on se, että se pelaa tiistaina Lahdessa, ketäs vastaa, Färsaaret. Joo. Et se teki 2 maalia viime pelissä, niin terveisiin vaan, että jos Peni ei ole avauksessa, niin tää käydään kuumana. Kyllä se varmaan tulee olemaan avauksessa siinä pelissä ja se on vähän ongelmallista, että jos se pelaa tiistaina 90 minuuttia, niin kyllä siinä torstaina varmaan vähän vielä hapot jalassa, mutta niin kuin sanottu, niin Peni on ollut hyvä tällä kaudella, mutta mä oon valmis tunttaamaan häntä siinä hyökkääpaikalla. Okei, ei mitään, kiitos ja se peli. Maaleja Inter!